Morjesta vaan. Siinä on Suutin testeri. Eli nyt ollaan jälleen kerran totaalisen uuden asian äärellä. Eli päätin hommata tuon Suutin testerin noin 90 karkeasti kotiin tuotuna alennusten kanssa. Ja tarkoitus on nyt Dextan suuttimet, eli nuo pruutat, ruveta säätämään itse. Mä vaihan tänne uudet Suutin käret. Mutta ennen kuin vaihdetaan uudet käret, niin testataan nämä vanhat. Nämä kävi Ultraäänin pesussa tältään. Ne oli niin likaisia päällepäin, että oli pakko pestä Ultraäänessä. Ja tuolla nyt vähän sitä Ultraääni pesuvettä, niin katsotaan mitä se haettaa tälle vanhalle ruutalle. Ne on numeroitu 1, 2 ja 3. En ole ikinä ne käyttänyt, en ole ikinä oikeastaan hirveästi edes nähnyt, miten tätä aparaattia käytetään. Mä oon tuossa tavannut tätä ohjekirjaa jo melko tovin. Nyt mä luulen, että mä ehkä osaan laitetta käyttää, mutta sehän sitten jää nähtäväksi. Suuttimien varten tein lasipurkin kanteen, eli säilykepurkin kanteen reijän. Pannaan pruutta sitä läpi ja katsotaan onnistuuko se ruiskuttaa tänne. Koska mä en tänne hallin ilmatilla halua ruiskutella mitään löpöjä ihan turhaa. Ei sotketa tää hallia ihan turhaa. Ja tuolla punaisessa kannussa on polttoöljy. Siinä on sitten nämä uudet Suutin käret. On kyllä mahtavat käret. Aidot italialaiset Sevenin käret. 035, 2-reikäiset, Dextan varaosanumerolla hommatut käret. Maksoi 13 € kappale. No, nämä Sevenit on semmoisia kärkiä, että nämä dieselimiehet, jotka näitä ammatikseen tekee, niin ne laittaa Sevenin käret semmoiselle asiakkaalle, joka tinkkaa liikaa. Tai ne ei vaan muuten tykkää jostakin henkilöstä, niin ne saapi Sevenin käret. Ne on niin laadukkaita kärkiä. Ne ei raskin niitä muille antaa, eikä laittaa. Mutta minä investoin nyt tämmöiset hienot Sevenin käret tänne Dextaan. Eli vakiokäret. Ja tosi halvat oli nuo. Eli ruvetaan tuota aparaattia kokeilla ja käyttämään. Testataan noita vanhoja ensin oppimismielessä, mikä on niiden avautumispaine. Sitten pitää tehdä se niin sanottu paineenalainen vuototesti. Muuta testiä tuo kirja ei siellä oikeastaan sanokaan. Tämä opaskirja puhuu sitten vielä sitä legendaarisesta ääninarahuksesta, eli mitä mä oon muutamia videoita nähnyt, kun suuttimia on testattu, niin siinä on semmoinen hieno ääninarahus ja kokenut suutin säätäjä osaa äänestäkin jo sanoa, onko suutin ihan paska vai ei. Suuttimen sumumuotoa, niin minun osaamisellahan siitä ei voi sanoa ihan yhtään mitään. Näkeekö edes lasipurkista sitä kunnolla? En tiedä. Aparaatti täkkipulta vejin tuohon suoraan pöytään kiinni, että se pysyy nyt paikallaan. Täällä on jousikuormitteinen, ilmeisesti oli tämä kahva. Tämä on sitten tämä säätöruuvi, ilmeisesti tämän mittarin käyttöruuvi. Tietyssä tilanteessa aukaistaan, että se mittari toimii, tietyssä tilanteessa pannaan vissiin mittari kiinni. Näin mä sen opaskirjasta yritin hahmotella. Ja takana on sitten ilmausruuvi, eli kun tämä pannaan löpö, kaadetaan tuonne säiliöön. Varmaan pitää panna joku, että menee suodattimen yli, niin aluksi pitää huuhella noita suuttimia, niin voi ilmaruuvia joutua aukaisemaan. Sitten tulee nämä suutin liitäntäputket tähän. Ne oli kohtuu lyhkäiset tässä. Ja Dextan suuti on siinä mielessä kiva, mikä ajoi siihen, että päätin hommata tuon testerin. Niin nämä on meisselillä säädettävissä nämä neulaventtiilit täältä, eli se avautumispaine voi säätää ja pitääkin säätää meisselillä. Ja sitten tuollakin lukkeita 600 tunnin välein pitäisi nämä suuttimet aina tarkistaa, niin siksi tämmöinen aparaatti, kun tämä ei ole kovin kallis, niin on ihan perusteltua olla kotona ja nelivetovalmettiin pitäisi kanssa tarkistaa mun suuttimet. Pannaan nyt sinne reilusti puoleen väliin. Polttoöljyä. Kartio kiristä. Mä en pystykään taivuttelemaan. Näitä ei voi taivutella. Ja tuossa kun tätä ei pystynyt oikein taivuttelemaan, niin pannaan tuohon tuommoinen kohoke. Se pysyy siinä sitten meillä paikallaan.
mukavaa opetella näitä uusia asioita. Se on ihan puhas syy tähänkin hommaan. En tiedä miten tiukkaan tuo uskaltaa vääntää. Niin tuommoinen 90 laite ei sinänsä paha hintainen. Nyt pitää tämä ruuvi täältä pitää kiriä kiinni. Näin. Nyt pitää ruveta ilmaamaan ja huuhtelemaan tätä systeemiä. Tuolta pitää varmaan aukaista tuo ruuvi. Täällä saisi kyllä olla ihan normaali kuusiokanta ruuvi, kunhan tuonne meisseli ja se on menee. Sieltä lörähti löpöä. Totta paperi tuohon. Eli ilmaruuvista tuli löpöä. Tuo on vissiin vähän sottasta hommaa tämä. Nyt se vuottaa tuosta. Ei se vaan vuotaa tuosta välistä. Se pitää mennä sitä putkinauhaa. Niin pitää. Sitä valkoista putkinauhaa panisi tuohon nyt. Nyt se onkin. Nyt narahti kuule, hei. Kyllä sitä niinku sumut tulee, mutta se narahti vain yhden kerran. Mikähän se on se idea sitten siinä, että se narahtaa vain yhden kerran. Otetaanpa nyt tämä mittariruuvi täältä auki. Nyt se rupeaa toimimaan tuo mittari. Sitä 40 baaria. Eli se on jo heikko. Suihku on heikko, niin kuin mikä se oli se yksi luonnonvalmisten mainos. Kurpisiinimainos. 140 baaria on tuo omasta mielestä käypi tuo viisari. Se oli siinä. Elikkä siellä on remontin tarvetta. Seuraava ruutta. Ota vuotaako tuo? Rätti ottaa tuosta käsiin. Ei ne kyllä hirveästi narahti. 2 suihkua sinne tullut. Siellä se on 4-30 parin välissä. Niin, on 130 paaria. Se on siis vielä huonompi se 2. Tuli siis se siivo, kun tämä suihkuttelisi tänne halliin tämä löpö. Tuo on vähän aina valahtaa. Onpa ruuvi kiinni. Se sentään narahti. Mutta ei sitten enää naraa. Kyllä se polttoainetta ruiskuttaa, että kyllä se nyt on sillä käyntiin lähtenyt ja rankoja on ajettu. Annapa mittari päälle ja tämä on alle 130 baari. Joo, 125 niin ruppee suihkuttamaan. Vähän hankalaa aina nähdä tosta, mutta kyllä se huomaa tosta. Tää on selkeästi heikkoin tää 3 painemielessä. Nyt ruvetaan vaihtaa ne uudet käret tänne. Ruvetaan purkaa tämmönen suutin runko, eli tää on se 1 ja tää oli löysässä. Siellä on jollakin vähän löysä. Tää on vaan hattu. Mä en tiedä, miksi tuolla on kuparipirikka, pitääkö tämänkin jotakin tiivistää sitten tuonne, mutta se oli löysässä. Mäkin pitää vielä ultraani pestä nämä osat. Ruskeita mömmöä näyttää. Ja tässä on sitten se säätöruuvi. Tällä säädetään sitten se suuttimen avautumispaine.
Ja sinne tulee sitten tämmönen kupariprikka. Tämä nyt ei näytä edes litistyneen tämä prikka, kun on niin löysässä nuo systeemit tuonne. Ja tää pitää vissiin tämä ruuvi nyt pyörittää tätä kokonaan mäjelle. Se on muuten täynnä vielä polttoöljyä. Siellä on tommonen hattu ja siellä on sitten tommonen niinku venttiilijousi. Pannaan se lasikuppiin tuo polttoöljy. Totta ei tipu mitään. Noin, sieltähän tippui se neulaventtiili. Siinä on neula. Neula tulee tuota jousta vasten. Se oli tiukassa. Nää pitää nää pohjat vissiin olla jossakin San Newtonin momentissa. Onhan siellä sitä irtolikkaa paljon. Tuolla on nyt se meidän suutin. Tuo neula ylöspäin. Siellä on se vanha kärki. Tyhjä putki. Nää pitää nyt panna tuonne pesuriin. Pikkusen tiukas. Tämä ei niin paha ollut tää kolmonen paskan puolesta. Joo, tää oli vähän vähemmän törkeä. On tämä kuitenkin aika likaa. Puhas pahvi ja puhtaat osat, no edelleenkin 1, 2 ja 3 järjestyksessä. Sillä nyt ei varmaan enää ole merkitystä, miten ne on, mutta pidetään ne osat nipussa. Lähdetään ottaa uutta kärkeä täältä ja katsotaan miten tämmönen kasata. Äsken olin puhelimessa tossa, niin semmonen pointti. Onkohan nämä sääjetty nämä vanhat käret? Kaikki oli alle 140 baaria tarkoituksella. Onko meillä pumpuelementit jo niin väljiä, että se ei jaksa antaa sinne 160 baarin painetta. Spekseissä on 160 atmosfere, eli ilmanpainena ilmoitettu, niin se on noin 160-364 baaria. Korjaamokirjassa oli, että ota dieseliä vähän niin kuin astiaa ja tippaa nämä kaikki osat tällä dieselissä kun kassaat. Varsinkin ne neulat ja jousisysteemit tuon. Pannaan siihen vähän puhasta löpöä ja lähdetään nyt kassaamaan. Ja tänne ei tosiaan tuu sitten tänne runkoon, kun pannaan tuo suutin, niin ei tää tulla sitten mitään tiivistettä enää erikseen. Mulla on nyt liukkaat käyttelee auki tuo suurin paketti. Sieltä kuule hienoa se veini. Ja tuolla on nyt nuo kohistuspinnit. Polttoainetuloreikä on tuolla. Neulaventtiili tulee keskeltä. Ja neulaventtiili painaa sitten tuon suuttimen neulaa. Tätä ei mene väärässä asennossa, ei mene paikalla. Tänne väliin ei siis tule mitään tiivistettä. Miettikää miten kova paine siellä on ja sen pitää pitää. Ainoa on tuossa tuo pieni kartiohuullos, mihin tulee sitten tämä hattu näin. Mennään tuonne sisään. Tiedä onko tällä nyt merkitystä, mutta sitten tulee tää neulaventtiili.
Pannaan tuosta vähän sinne voiteluainetta. Tulee jousi. Jousen päälle toinen hattu. Nämäkin voisi käyttää tuossa dieselissä, niin saa sinne voitelua tuonne. Ei hankaudu. Noin. Tuommoinen se olisi. Nyt pitää ottaa kirrin momenttinsa. Siinä on 100 newtonia. Katsotaan pitääkö. Nyt jo narahti ihan eri tavalla. Se on nyt sormisumman mutikassa säädetty se ruuvi, niin siis ihan erilainen ääni, mitä niihin vanhoihin verrattuna. Sehän ei ääntänyt enää ollenkaan, se vaan laiskasti ruiski. Tuo on nyt semmonen sumu. Se on siinä saan 70 luokkaa on nyt tuo paine. Otetaanpa meisseli. Täällä on nyt se ruuvi. Pyöräytetään 40 astetta, valellaan noin kovasti. Tää voisi ihan karvan vielä löystetä. Otetaan semmonen niinku 2,5 astetta käänsi. Se on nyt se 2500. Otetaan nyt vielä siihen se naksu alaspäin. Meiköhän liikaa. Nyt se on viisarin verran alle 2,5, eli se on aikalla 164 paaria. 165 paaria. Nyt pitäisi tehdä tälle se paineenpitotesti. Eli pitäisi 10 paaria alle ottaa se paineenpitotesti. Eli jossakin tuossa saan 50 huitteella. Tuossa on tuo iso paksu viiva. Pitäisi siihen panna tuo paine. Saankohan se sinne pysymään, jos mä pannaan tällä ruuvilla se. Tuo paine kiinni tuo. Se pitäisi minuutin pysyä siellä. Se saa sen yhden tipan sinne puottaa ymmärtääkseni alaksi. Tuolla on yksi touhutippa, vai ei ole vielä tullut sieltä se touhutippa. Touhutippa ei ole tullut ulos sieltä. Kyllä tuo on ihan hyvä tuo suuti, ei se vuoda. Ei muuta kuin seuraava ruutta siihen. Tuo pitää mustasten kirjattua hattu tuonne. Tähän näytäisi pellava tää mun lasipurkkihomma, että pyörää auki. Ei lennä koko pitkin hallia tämä nestessä. Kattokaa, täällä on näin kova paine. Joo, täällä on liikaa mulla painetta. Nyt pitää löysää sitä ruuvia. Ja vaan käsiin käytännössä vähän sitä ruuvia. Nyt on 200 paaria.
Ihan siis heti tulee se narina, että ei kyllä ne vanhat ruutankäreet, niin nämä vaan ruikki semmoista epämääräistä ruikkasua. Ei tullut enää edes sumuna. Eikä tälle narahtanutkaan edes enää. Tuo vielä on 180. Menikö liikaa? Se olisi ollut polsa siinä. Viisarin verran alle 2500 PSI. Se on siis siinä. Tuo ei voi yhtään, ei tuu tipaan tippaa läpi. Jes, se on hyvä. Nähdäänkö me sitä sumua? Se on kyllä niin hyvin pöläyttää nyt sen sumuun tonne, että se voisi olla aika hyvä. Eiköhän se toimi. Ja kolmonen nytten paikalle ja katsottava mihin se on käsivaralta mennyt. 180-90. Liikaa vielä. Tämä on kyllä kätevä tämmönen meisse lisäettävä ruutta verrattuna johonkin simmilevyyn. Liikaa vielä. Se voisi olla siinä. Ihan karvan pitää löytää ehkä. Meinaa pikkusen meni liikaa. Nyt on sama 2400 karkeasti PSI. Ne on pikkusen nyt silleen niin kuin yli 164 paaria. Jospa se siinä nyt menisi. Tuossa tulee vähän niin kuin isompi touhutippa tulee, kun pitää 150 paaria. Tähän kolmosen ruuttaan meinaa tulla tommonen tippaloinen tuote, mutta eihän toi nyt tiputa. Sanotaan, että tuossa minuutissa tulee 2 tippaa, niin se voisi vielä ehkä olla ihan hyväksyttävissä. Tuo 2 oli hyvä, siihen ei tullut ollenkaan. Tuollepa mä hirveästi ei voi mitään tuolle vuototestille tehdä, mutta kun hommata vaan uusi kärki. Kyllähän tuo näyttäisi toimivan ihan ok. Mä paan nyt kiinni nämä hatut tänne. Momenttiarvo ei tuolla ollut sanottu, niin tuosta vaan veän jakarilla sen. En hampaat irvessä, niin se on nyt hattu kiinni. Nyt on suuttimet rakennettu ja sääjetty. Katsotaan vielä, kun kirisettiin yhdestä, niin tuo mutteri kiinni, että se ei liikahtanut tuo säätöarvo. Se on tismalleen siellä 2400 PSI nurkilla. Se on hyvä, se toimii meillä. Jääköhän tänne koneeseen miten paljon tätä polttoöljyä sitten. Pystyykö sitä tuonne yhtään niin kuin pursauttaa? Sieltähän tulee vähän tätä löpöä. Semmonen aparaatti.
kaikenlaisia aparaatteja on keksittykään. Tää nyt näytti pelaava ihan ok. En ole ikinä ennen nähnyt livenä, en ole ikinä ennen käyttänyt tuommoista vehettä. Niin jos näette räikeitä mokia tossa, niin heittäkää ilman muuta kommenttikenttää viestiä, niin voin vaikka tässä joku ilta yksinään puristella sitten lisää noita bruuttia, mutta siihen olisi nyt säädetty sinne 106.45 huiteelle. Huonoa tässä koneessa on tuo ilmaruuvi. Tuo pitäisi olla kuusiokanta tai kolo. Tuota ei saa oikein tiukalle tuota ruuvia, niin pikkusen tuota vähän niin kuin tihkasi käytön aikana sitä löpöä. Siihen varmaan voisi vaihtaa tavallisenkin pultin tuohon ja kupari prikkasen alla. Varmaan onnistuu muokata silleen. Ja toinen on tuo näyttö, eli tuo näyttö on siinä mielessä, jos hallitsee PSI-arvot ihan täysin, niin sitten tuolla on ihan hyvä rasteri tuolla PSI-puolella, mutta tuo megapaskali, eli suoraan paadit periaatteessa, niin on itselle se helpompi asteikko. Ja tuo megapaskalin asteikko on vähän tämmöinen harvahko, mutta tuo PSI nyt on kohtuullisen tiuhalla, niin kyllähän tuon kanssa pärjää, ei siinä mitään. Tosiaan nuo kävi suoraan tuohon Dextan Bruttiin, mutta saattaa olla markkinoilla tosiaan semmosiakin Bruttia, että olisi hyvä olla tässä paketissa joku tuumainen pää, koska tämmöisen kun menet teetättää jossakin polttoainepajalla tuommoisen letkun, niin se äkkiä maksaa enemmän kuin tuo kone. Tai ainakin puolet sen koneen hinnasta. Mutta selvitin tämän kierteen etukäteen ennen kuin rupesin tillaamaan tuolla. Tuossa on M12 ja täällä on M12. Hyvin tyypillinen kierre noissa Brutissa. Ja toinen on se joku isompi millinen, onko se 14 sitten. Nyt on säädetty ja rakennettu suuttimet, niin ne voi ruuvata nyt kohta sinne kanteen kiinni. Eli nyt se kansi sitten seuraavaksi rakentaa valmiiksi, niin siitä se jatkuu. Pankaa viestiä, jos mä tein ihan päin honkia tuohon hommaan. Se on moro.